Tää on niinku moottoripyörä tulee ihan Hei! Vastauksia! Miksi sä teet läpi päivän päälle? Tiiä tapa. Se on parempaa, kun se on käynyt reisun. Kuka käyntiin? Ihan voimakkuus. Näköinen urheilija nuorukainen. Kaikki voimansa antaneet. Ei oo. Eikö? Ei. Jaa. Oot vielä ajanut näin sarja loppuun. Ai niin sä et, eikö saa ajaa enää? Ei. Koko ajalle. Mä luulen, että jos kysyttäis Järjiltä, niin antaisko se... Lopupankkari, ettei ne piikitteet, että se pelkää sitä jälkeen. Häh? Pyskäskö sen vastaan sitten työtä? Ei, vaan tulisä vauhti. Onks se ollut ohjelmaa vai? Hyppäsin kalliolta, putosit! Sillä on niin iso syöttö päällä, katoin. Tuntuu vaan siltä. Silloin kun hyppää, niin hyppäämään rinteen, niin silloin tippuu. Niin, kuinka se nyt sitten? Se on vaan helpottaa, kun niin, kun se pääsee siihen jonkun se perusvauhin yli. Mitä? Niin kuin et jaksaa. No niin. Se ei ottanut magneettikuvaa, mutta olette kaikki näkyvät puhuttu ja ne voimajuttuja otti ne ja se oli pystyjen kanssa puhunut ja sanoi, että hänhän nyt ei tietysti voi suositella, että lähdet jatkamaan sitä harrastusta nyt heti. Et siinä voi kestää puoli vuotta kautta vuosi, kun se on ne päät revitty eli lihaksista ja kaikista jänteistä. Et se niinku tavallaan, ja luuhun oli sitten höydätty sinne, että se alkaa sitten, kun sitten estetty sieltä tekemään. Ei vittu.